No niin, mä oon täällä hississä. Tämä hissi meni, meni jumiin. Valot sammuivat. Me ollaan jossain 4. kerroksen tietämissä. Tuolla valoa hiukan. Pitäis päästä pois. No nyt soi puhelin, hissikorjaaja. Aloja? Moi moi. No mä pidän päiväkirjaa täällä. Joo. Selvä. Ok. Jeps. Hyvä. No täällä on aika pimeä. Kohta alkaa Joo. Mutta tää puhelimen tää valo. No nyt pitää säästää. No. Joo. Mä oon täällä hississä edelleen. Mä ajattelin jättää viiksi hiki. Jättää teille viimeisen viestin musta. Tai mun silmästä. Täällä on vähän yksinäistä. Mulla on peili kaverina. Peili on kaverina. Muuten pari keissiä. Valolaatikoita, meidän valolaatikoita. Sain MacGyverin auki tän sisäoven, mutta tästä eteenpäin mä en pääse enää. Ei viittaakaan rikkoa paikkoja. Kyllä mä täältä ulos pääsisin, mutta odotetaan nyt korjaajaa vielä. No niin, näyttäisi siltä, että hissi taas liikkuu. Ei tainnut tulla korjaaja, mutta tää lähti toimimaan. Yes, ei muuta kuin takas. Ai niin, no. Riskillä mennään. Vähän jännittää kakkonen. Päästäänkö me ulos täältä? Nyt. Terveisiä koneelle vaan. No niin, hyvä. Yes.